No niin, päivä on mennyt ihan kohtalaisesti, mutta sitten nuha on ollut sen verran, että toinen silmä on nyt ruvennut vuotaan ja sitten mulla on tullut ongelmia, että mulla on huuli halki. Huulet on halki tästä, kirveleen huulia on kirvellyt ja sitten toi vasen silmäkin on ruvennut nyt niin kuin vuotaan ja nenä vuotaa tossa. Ja ainoa mikä hyvä päivä tässä päivässä, niin kyllä se joskus köyhänkin risukasaan paistaa niin sanotusti. Voitin tossa, pelasin pelikonetta tänään ja kaverikin ihmetteli, että se ensiksi pihtaa se pelikone niin pirusti, ei anna mitään pieniä summia antaa, mutta sitten 40. Joo, tuli 40 sieltä. Hyvä. Kyllä sekin joskus sieltä rahaa tulee hienosti. Joo, ja katsotaan samalla sitten. Kipasin tuossa kaupassakin. Mitäs Sivan kassista nyt tällä kertaa löytyy. En mä sieltä oikeastaan mitään ihmeen tähän ajatellut ostaa, niin mitäs sieltä sitten löytyy. Vähän itselle vähän juomista. Coca-Cola Zeroa. Ja nuha on tarkoitukseen. Mä hain vähän Fantaa, jos se on helpotukseen. Siinä on jotain. Ja sitten itselle vähän pitkästä aikaa mä halusin suklaata. Ei oo suklaata saanut pitkään aikaa. Sitä pitää olla. Tietenkin nää on hyviä. Raijuusto. Ja tää on mun suosikki ja tästä mä tykkään tästä. Eli tästä tonnikalasta. Eli tonnikala ja vihanneksia. Ne on mun suosikkeja, mistä mä nyt yleensä tosi hyvin tykkään. Tää sinne vaan. No, mahtuuko? Vitsi, voi tätä oikein mahdu millään. Noin. Noin, että saadaan juomat kylmään tossa. Ja sitten voidaan katsoa, mitä on tässä pussissa. Mitäs tästä löytyy? Ai, täällä on vooliossakin jotakin herkkua. Täällä olisi tämmöistä herkkua täällä ja täältä löytyy tämmönen herkku. Pitaleipä ja kebab ranskalaisia. Jep. Mä rupeen vetämään tosta nyt kebabia naamariin ja tästä sitten näihin kuviin ja no, tunnelmiin. Täältä tähän. Näihin kuvia tunnelmiin.